Pikkusen jalanpohjissa on pientä painetta. On ollut rankka päivä, ei annettu taukoa, ei pätkän vertaa. Koko ajan puussa. Ja mä voisin sanoa, että ihan sairaan mukava päivä. Katsotaan mitä ilta tuo tullessaan. Tässä on nyt tarkoituksena mennä syömään. Varmaan mennään perusmäkkäriin johonkin. Mitä näitä on. Ja sen jälkeen meillä on tarkoituksena lähteä johonkin yllätykseen. Meillä ei ole kerrottu, että mihinkä me lähdetään. Ja varmaan jotain urheiluun liittyvää kuitenkin. Mä kuulin vähän huua, että johonkin liikuntakeskukselle. Pikkulinnut laulu näin. Katsotaan, mitä tapahtuu. Mukava lähteä kattoon. Ja ei muuta, jatketaan iltaa näillä. Meillä on paikalla myös nelosketjun sentteri. Varamies! Mikä vielä illan yllätyksestä? Mitä mieltä illanpäivästä yllätyksestä? Ihan odottanut mieli tässä, että niin katsotaan mitä luoja on suonut. Mitä luoja lykää päällä tähän. Katsottu miten se tulee sinne keskelle se näpsähtää sen pallon.